tai kummin päin se on. Niin. Mut siis täällä on nyt Kurskissa tapahtunut jotain vaunutuhoamisia nyt tässä Combat Kitchen videoa. Mulle ajoi kummin päin väliin. Tomman kumman dronoksesta kontrollista ammuttiin mut. Tää niinku kahdessa suunnassa toki mut. Oi, kuin lähellä. Ei. Mä oon siin takas. Joo, mä oon elossa ja nyt mä kuoli. Jes, mä vaihan nyt. Tää tippuu äijä. Äijä tippuu lisää. Ryppä salas. Okei, me nähdään kaikki. Mä pistän tos noin vähän klusseja sinne. Downasin tonne. Laitoin sinne pommi. No niin, sit mennään. Tapoin niiden sieltä. Hyvä. Mä oon kräkänny vasta 2. Haetaan UAV. Yes. Yksi tappa. No jos on tossa. Se on täällä talon sisällä on tullut kerran. Hyvä, 2-1. Laitetaan lisää paskaa. Joo, se tulee tos. Aa, antaa se ikkaalla. Voi vaan sattuisi ihan leukaa. Tuleeko? Ihan paska. Hyvä. Oota. Mä en saanut jostain syystä killing movie. Ehkä meidän pitää vielä yksi ottaa, kun tuli niin hyvä kaksoisvoitto. Varmaan voi olla, että kuoli kaasukin. Ei kun mä kävin vetää sitä puukolla. Mä unohin täysin, että miten tehdään killing movie. Pitää olla takana ja painaa pohjus. 2-1.